Moikka! Ihanaa päästä puhumaan teidän kanssa tälleen nyt niin kuin vihdoin kameran välityksellä pitkästä aikaa, koska mulla nimittäin on tiedotus luontoista asiaa. Kuten videon otsikkokin sen sanoo, niin mä olen julkaissut mun oman vaatebrändin. Tai oikeastaan mun poikaystävä omistaa puolet siitä, eli se on mun ja Miron vaatemerkki, joka kantaa nimeä Onismi. Me ollaan työskennellyt tämän projektin parissa nyt reilun puolen vuoden ajan ja tuntuu oikeasti uskomattomalta vihdoin päästä kameran eteen sanomaan, että tämä brändi julkaistaan viimein. Siis tässä on ollut niin paljon semmosia unettomia öitä, hirveitä stressipäiviä ja kaikkia, niin tuntuu oikeasti aivan upealta vihdoin jakaa tämä teidän kanssa. Meidän tuotteet valmistetaan EU:ssa, Portugalissa, ja tämä on semmoinen, mihin meillä on ehkä kaikista eniten mennyt aikaa tässä niin kuin koko projektissa, eli sopivan valmistajan löytämiseen, koska me ollaan haluttu olla mahdollisimman tietoisia siitä, että millaisissa oloissa ne meidän tuotteet valmistetaan, millaiset työolot siellä on ja ylipäätään minkälaiset eettiset arvot sillä tehtaalla on. Ja nyt me vihdoin voidaan sanoa, että me ollaan vihdoin ja viimein monien kuukausien etsintöjen jälkeen löydetty valmistaja, joka vastaa meidän eettisiä arvoja. Meidän ensimmäiset tuotteet tulee olemaan T-paita sekä pitkähihainen. Nämä designit on mun ja Miron yhdessä suunnittelemia ja toteuttamia, mutta painotyön on toteuttanut helsinkiläinen Itse Tiisi. Silloin kun mä julkaisin kisupoipaidat tuossa muutamia vuosia sitten artisti Psilocuben kanssa, niin mä vähän selitin sitä, että minkä takia vaaleanpunainen väri on semmoinen, minkä kanssa on tosi vaikea työskennellä, jos haluaa niin kuin tehdä niin kuin eettisesti vaatteita. Ja yksi syy on siinä se, että no mustaa kangasta, sitä löytyy kaikilta valmistajilta yleensä valmiiksi, mutta vaaleanpunaista, just kun sä haluat sen tietyn, täydellisen vaaleanpunaisen sävyn, niin sitä pitää tilata niin kuin customina isoja eriä ensin, joten tästä syystä meidän tuotteet on aluksi nyt mustia, mutta vaaleanpunaisia tuotteita on myös tulossa. Joka tapauksessa mä oon todella tyytyväinen, minkälaista näistä paidoista tuli, koska me haluttiin nimenomaan Onismissa yhdistää niin kuin sitä Miron estetiikkaa, eli semmoista mustaa ja synkkää, ja sitten puolestaan mun semmoista niin kuin vaaleanpunaista estetiikkaa. Meidän koot tulee ainakin ne alustavasti olemaan S-stä 2XL:ään asti, mutta erityisesti tämä T-paita on todella oversize, eli jos sä haluat niin kuin tyköistuvan T-paidan, niin silloin kannattaa valita jopa kaksi kokoa omaa kokoa pienempi. Mutta puolestaan, jos sä satut olemaan 3XL-kokoinen, niin aika varmasti tämä 2XL-paita myös sopii sulle. Mulla itse asiassa ei ole nyt 2XL-paita, mulla on M-paita tässä. Hinnoittelu oli ehkä kaikista silleen vaikein asia tässä meidän koko projektissa, koska totta kai tahtoo tehdä siitä hinnasta mahdollisimman saavutettavan, että mahdollisimman monella, jotka sen haluaa ostaa, on mahdollisuus ostaa se, mutta sitten samalla pitää niin kuin yrityksen kattaa kaikki kulut ja pitää myös niin kuin tienata omalle yritykselle sen verran, että on mahdollisuus toteuttaa vaatteita myös jatkossa. Näiden tuotteiden lopulliset hinnat tulee olemaan 60-90 € välillä, ja tämä hinta kattaa kankaat, ompelijoiden palkat, painotyön, 24% alvin, rahtikulut sekä pienen osan, joka jää meidän yritykselle, että me pystytään osaan jatkossakin niin kuin toteuttamaan lisää vaatteita. Nämä paidat ilmestyy myyntiin perjantaina 16. helmikuuta. Nämä tulee saataville meidän verkkokauppaan, jonka mä linkkaan tonne alas. Vaikka nämä tuotteet valmistetaan Portugalissa, niin lähetys tapahtuu täältä meidän kotoa ihan Suomesta, Oulusta. Eli ei tarvitse huolehtia tulleista tai mistään tämmöisistä. Ja tuotteiden postikulut tulee olemaan näin niin kuin Suomen postin postikulujen mukaiset. Keskimäärin semmoinen 7-8 €. Kannattaa käydä tsekkaamassa myös Onismin Instagrami. Me päivitetään sinne vähän semmoista behind the scene -matskua koko tästä projektista ja ylipäätään niin kuin ilmoitetaan tulevista julkaisuista ja tapahtumista, joissa me ollaan myymässä. Tuntuu oikeasti niin upealta puhua tästä nyt teidän kanssa ja päästä julkaisemaan nämä meidän ensimmäiset paidat. Nämä viimeiset 6 kuukautta on ollut todella hektiset. On ollut todella paljon niin kuin tullut vastaan pettymyksiä, mutta myös onnistumisia. Ja on niin kuin, musta tuntuu, että mä oon puolessa vuodessa oppinut ihan valtavan määrän vaatteen valmistuksesta ja ylipäätään siitä, että mitä se vaatii, että pystyy niin kuin perustamaan oman niin kuin vaatemerkin. Joten tuntuu todella upealta vihdoin saada tämä ensimmäinen julkaisu ulos. Mun on tarkoitus tehdä sellainen erillinenkin video, missä mä kerron niin kuin ylipäätään siitä prosessista, että millaista se oma vaatemerkin perustaminen on, mitä pitää ottaa huomioon ja ylipäätään millainen prosessi on vaatteen niin kuin valmistuttaminen. Koska siis mä en osannut edes ajatella, että se on niin monimutkainen prosessi. Siis meillä on mennyt koko niin kuin viime syksy ja talvi siinä, että me ollaan tehty muutoksia aina näihin niin kuin paitojen leikkauksiin. Sitten me ollaan niin kuin tilattu ne valmistajalta ja sitten me ollaan huomattu, että ei, tämä materiaali ei toimi, tämä leikkaus ei toimi. Ja sitten pitää tehdä taas muutoksia niin kauan, että me ollaan vihdoin saatu semmoiset, mihin me ollaan niin kuin oikeasti tyytyväiset. Mä olisin erityisesti halunnut kuvata tämän videon nimenomaan Miron kanssa, että me ollaan niin kuin yhdessä voitu tehdä tämä tiedotus teille. Mutta Miro on tällä hetkellä laittamassa studiota valmiiksi, koska meillä on tänään viimeiset brändikuvaukset ennen itse julkaisua. Mä haluan kiittää teitä kaikkia siitä, miten supporttivia te olette oikeasti olleet tämän kanavan suhteen. Te olette aina laittaneet ihania kommentteja, tuntuu semmoiselle niin kuin oikeasti
hyvältä julkaista niin kuin materiaalia tänne. Ja kiitos, kun te olette olleet niin kärsivällisiä, vaikka mä en julkaissut tänne mitään useaan kuukauteen, mutta nyt mä pyrin tekemään siihen muutoksen. Tuntuu oikeasti uskomattomalle, että 6-7 vuotta sitten mä julkaisin ekan videon nimellä Kauru Kitsune tänne kanavalle. Ja nyt sitten mä vihdoin pääsen jakamaan teidän kanssa tämän, että olemme Miron kanssa päässeet toteuttamaan tämän meidän pitkäaikaisen haaveen, eli julkaisemaan Onismin. Mutta paidat tulee perjantaina myyntiin, käykää ehdottomasti tsekkaamassa. Jos teillä on minkälaisia kysymyksiä liittyen näihin paitoihin, niin laittakaa tänne alas, mä vastailen kaikkiin niistä. Ja ylipäätään kiitoksia paljon, kun sä katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit tästä ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla.